Ei, mikä vittu siinä on? Häh? Onko nyt maanantai? Ei hitto, pomo soittaa. Halo? No se on johtaja Pesonen, kun soittelee. Missäs mies viipyy, kun ei työpaikalla näy? Itse asiassa just poliisilaitokselle menossa viisumiasiaa selvittää. Viisumi? Siis mitä helvettiä? Sä oot Suomen kansalainen. Niin, mutta mun isä on italialainen. Oikeastaan tää on aika monimutkainen asia, että taitaa mennä koko päivä. Niin, tai sitten voisit ihan oikeesti tulla vaan tänne töihin. Tämän päivän ruokavaliona Neste, työskentelyn este ja kupit täyteen taas. Ja sitten pomo soittaa, onko kaikki ok? No vittu joo, ai töihin, ei pysty ei kykene. Sori, ei pysty ei kykene. Pomo soittaa. No missä sä nyt taas oot? Joo, siis eikö mä mukaan kertonut eilen töissä? Niin sulla oli eilen vapaapäivä. Niin, no tavallaan, mutta tänään mulla on soittaa. Ja mikähän rutto tällä kertaa? Joku on tuo tukka ollut kipienä tässä viime aikoina. Ja tämäkö oli ihan oikein lääkärin diagnoosi? Joo. Tuo Kimmo Koivisto taisi olla se lääkäri. Niin se Kimmo, joka on meillä töissä. Ei vittu, nyt oikeesti töihin sinä. Ei vitsi, mitkä bileet, tahdon olla täällä. On mimmejä, hotteja, drinkkejä, shotteja, kestot, piilaus päällä. Ja vaikka tiedän, että